Jari Levonen on herättänyt tunteita aina kun on kaukaloon astunut roolista riippumatta. Peliurallaan Porin Ässien värikäs laitahyökkääjä aiheutti päänvaivaa vastustajille ja erityisesti tuomareille lukuisilla tempauksillaan. Siirtyminen kaukaloiden pahasta pojasta oikeuden jakajaksi 2000-luvun alussa ei ollut ihan helppo homma. Kyllä se oli aika kova, että aikoinaan silloin lähdin mukaan ja ajattelin, että tämä on helppoa, mutta muutama peli vihellettyy ja sormet jäi, silloin oli vielä kanaverko noissa päätyissä, niin sormet melkein oli poikki ja irti, niin tuntui, että ei millään. Mutta se, mikä nyt kähti, niin musta Mäkelä-Seposta tehtiin iso juttu ja se oli keskialkoma juttu päivälehdissä, niin toi tilojen ei enää uskaltaa ottaa taka-askeliin ja siitä lähti. Ja mä oon kyllä tyytyväinen, että Holpaisu-Pekka teki silloin sen, koska siitä se muutama oli varmaan lopettanut, mutta ei helppo, mutta nyt on ihan kiva hymyillä, ihan tyytyväinen ollut ura valinta ja vaihto. Mikä oli se vaikein juttu siinä? Kyllä se oli, niin kuin rupeat antaa niitä jäähyjä ja seuraa peli, kun oma tyyli oli mikä oli ja aika ronskistikin mentiin väliin, niin se just, että saat ne jäähy pois, että jos tulee ryntäyksi tai vastaavia ja just merkki antamista kaikkia oikea, että ne liikkuminen ja sijoittuminen, niin kyllä siellä joka sektorilla oli isot puutteet tietysti. Pelaajat ovat arvostaneet Levosta alusta asti. Siitä kertoo 7 peräkkäistä kultaista pilliä kauden päätteeksi. SM-liiga on muistanut Levosta 2 Unto Viitala -palkinnolla. Kyllä se hienoa tuntuu, niin kuin äsken sanoin, niin toi jännikki lähtee, mitä kaverit miettii. Ne on varsinkin pelaajilta tullut, niin toi kyllä se niin kuin lämmittää mieltä tosi paljon. Ja liigapuolta jonkun verran, niin myös se, että on ollut liigan päälliköiltä työrauha ja myös tullut siellä kunnioitusta ja pistetään kovia paikkoihin, niin just se arvostus, niin kyllä se on niin kuin lämmittää. En mä voisi kuvitella ilman jääkiekkoelämääni niin ja miettinyt monta kertaa, että olisi tullut valmentaja, mutta kumminkin tässä saat oli jäällä ja en mä sanoisi, että tuomari on keskipisteet, mutta sitten kun rupeaa tapahtumaan ja olemaan, niin sitten vaan pitää ottaa ne ohjat käsiin ja hoitaa ne hommat sillä, että se luotto pelaa ja peli on äpeissä koko aika, ettei tule ylilyöntä eikä toi turvallisuus ole keneltäkään uhattu.